Siinä olisi nyt kuule. Jaa, ruvetaan syödä. Sä halusit jeesata. Joo. Mikä siellä kilissä? Vissyä. Joo, mulle tarjottiin vissyä, kun mä kävin tuolla Helsingissä. Kukahan se muuten tarjosi? Joku tarjosi mulle pullon vissyä, joo. Joku se muka loppu? Ai jaa, sinne oli vähän jäänyt. Niin toi on varmaan se, mikä unohtui sinne pakastimeen. Kato, kun se oli niin kauhean makusta se saatana. Tiedätkö se? Kato, näinköhän tää neljä... Mun mielestä on palautus, mutta osaanko nää lukee? Anto se siitä rahaa, saatana. Se on pantittomia aika paljon. No, ne menee sinne koneeseen kyllä, saatana, jos siellä nyt sellaisiakin seas on. Niin... Joo, ei ollut panttia siinä. Tässä on, tää on ra... Kato muuten, siellä on vielä se vii... Ei. Siis hei, vuoden sisään kun keräisit kaikista noi talteen, niin se tarkoittaa sitä, että hyvin humisoo. Paljon 3 euroa ja... 205. Otetaan sieltä. Kato, aina pitäisi palauttaa kahelle, niin tulisi nopeen. Mennään kysymään, täällä on tällainen rakettitukkumyynti. Niin... Saaks tällaisella rahalla mitään, mikä paukkuu ja kohisee? Saaks vitosella mitään? Saat sä vitosella rakettisen. Saanko? Mut sun täytyy tuot hakea joo, rahaa. Mä käyn vaihtamassa. Tässä ottaa nyt investoidaan 5 euroa tällaiseen humputukseen. Tehdään ihan oikeesti ensin tää homma. Täällä on muuten musiikki pois, se on ihan mukava. Täällä on kerrankin semmonen teostovapaa tunnelma. Moro! Pitäis tonne rakettimyyjälle saada rahaa siitä. Sieltä kuulemma tulee paljon pauketta ja meteliä. Kiitos. Näin paljon tuli rahaa, näette sitä. Nyt mennään kyllä pistämään tota... Nyt mennään laittaa kyllä elämä risaseksi. Saakohan täältä edes papaattimattoa? Onks papaattimattoja vielä olemassa? Joo, tällaisia vähän pitempiä. Paukkulöitä. Hei, pistetään koko vitosella hei. Mitä saat? Ei varmaan mene tasan. Saako 3 räiskyvää? Tämähän riittää juhannukseen saakka. Eikö 3? No kyllä riittää. Joo. Onks se tasaraha? Ei, kun vielä jääri. Ai vielä jääki? Hei, mut sitten saat ton. Mikä se on? Hän, mikä tää on? No niin. No kyllähän tällä uusi post pitäisi käytiin lähteä. Kyllä sepä sillä paukulla. Vaan vitosella saatana. No niin. Siinä on sellainen kuittikin. Joo, kiitos. Tämä arpalippu. Mitä siitä voi voittaa? Auton. Niin, mutta se on liian uusi auto. Eihän tuot pystyy sitten korjaamaan ihan oikeasti. No aina kun mä yhdelle annoin sen, niin se sanoi, että en mä ota tuota, kun toi ei ole auto. No kun ei se munkan mielestä oikein ole auto. Mutta siis kyllähän tollanen kelpaisi tietysti, jos sellaisen sattuu voittamaan, niin kyllähän se kelpaa. Hei, kiitos, hyvät uudet vuodet.